Moro moro! Tervetuloa uuden videon pariin ja tänään ollaan täällä Novatronilla aloittamassa keikkakausi ja keli on ihan vimpan päälle ja on pyörät tossa ja näytähän vähän aluetta. Ja eihän mä täällä nyt yksinään oo. Se Teemukin täällä. Se Teemukin täällä. Kyllä nyt hölli. Ai Nyt että. aloitetaan keikkakausi ihan kunnolla todenteolla ja sä kävit jo eilen vähän. Mä kävin eilen vähän Kallen Roaperä Kallekaan vetämässä. välissä vähän ruopimassa tolleen. Oliko nättiä? Oli kyllä viimeisen päällä. Täällä on konemiehelle vähän koneita ja Niin, kaikkea, niin. niin ai että. Eikä lähdetä videopariin. No moro moro! Se on Morjens. perjantai. Missä sä Teemu oikein oot ollut, kun sua ei näkynyt? Armeijassa. Armeijassa. Juu. Mitä sä siellä teet? Siellä meikä on MP-lähettinä. Ai että, ainut oikea homma. Jep. Se ois... No nyt on perjantai ja keli ihan vimpan päälle ja Viimeisen päälle. ollaan täällä Novatronin piha-alueella, missä huomenna on sitten se keikka. Vähän ruopastaan stuntin tynkää siinä, niin Otetaan nyt vähän reeniä tatsia alle ja huomenna vedetään viimeisen päälle showsit. sä kävit jo täällä tänään. Vähän kävin näyttämässä kuinka hypitään Novatronin kylti yli. Voi laittaa se klipi tähän. Oliko hyvä? Ja viimeisen päällä. Kukas täällä tänään oli myös? Kalle Rovanperä oli driftaamassa Suprallansa täällä. Kalle poltti raidet tähän pihaan, että miten huomenna pitää vetää. Joo. Oli kyllä hyvä show, mä katsoin vähän. Oli kyllä meininki Sullakin leissä. oli jo lämmitysshow. Niin. Juu. On kyllä pirun jees pihaa ja porukkaa on ja toivotaan, että tulee huomenna. Toivotaan. Ja ainakin täällä on Temetsoni. Temetsoni on vähän käynyt mukkelis-makkelis. Temetsoni veti tänään mukkelis. Eikä oteta parit klipit vai mitä? Eiköhän. Näytäs Teemu meille parit temput. Ai parit temput. Näytähän. Komea auto, mitä teet työksessä? Mä oon armeijassa tällä. Oli kyllä vimpan päälle pikku sessarit, saatiin vähän tatsia päälle ja semmoista, mutta meikällä halkesi teepalat. Ei voi kyllä kuvitella. Just vedin tosta kikkeristä niin semmosen kunnon 20 metrin leiskautuksen ja no-handerit, niin halkes ne teepalat, niin mennään tallille vielä vaihtaa ja katsoa ne kuntoon, niin päästään huomenna ruoputtaa tänne. Mikäs Teemu on oikein? Miten siellä spotilla oikein kävi? Jumpe, homman nimi on nyt se, että joo. Se Äijän meni- ihan räniikät. Räniikät. Supermoto T-palat meni paskaksi, kun pultti on lähtenyt irti jo. Ei auta muuta kuin heitetään tästä Teemu rännärit vakiot sinne paikalle vaan tosta. Pam.
Sieltä se vaan purkautuu, kohtaa jo uudet paikat. Aika pirun nopeasti lähti kaikki irti. Lähteekö ne? Juu, lähteehän ne. No niin. Täällä on jo mene bling bling teepalaa paikalle. Viimeisen päälle hopiat teepalat. On hieno. Tonne vaan pultit nyt kireelle, niin voi huomenna hyppiä sitten. Ja sopivia adaptereita kun ei ole ollut, niin sehän sitten pistetään koko vannesarja tilaukseen. Tälleen nopealla toimituksella, niin saadaan ne holkit sitten sopimaan. Kun oli noin Supermoto teepalat, niin tarvitteehan ne sitten normi-adapteritkin noin uudet, niin täällähän ne löytyy. Täällä on ränikät vanteet. Kato, se on nipussa jo melkein. Tosta vaan laitetaan pumppu tonne. Toinen pumppu ja sitten rengas kiinni, se on siinä. Sujautapa se suikkelaa sinne. No niin, sieltä se tuli kassa, ai että. Ei siinä kauaa mennyt. Huomenta päivää ja se on eilisestä selvitty ja saatu reenit purkkiin ja mopot nippuun. Niin. Kyllä on. Nyt on lauantai, aurinko paistaa ja ihan vimpan päälle keli. Kyllä se on kesä nyt. Kesä nyt ja keikkakausi startattu. Ai että. Täällä ollaan taas tutulla ja turvallisella Novatronin pihalla ja Niin ollaan. porukka alkaa pikkuhiljaa aamu sarastaessa saapua paikalleen. Kyllä. Katsotaan kuinka iso poppo tulee. Niin joo. Pistähän tohon. Pikkunen Reelmanin unelma. Kato, on koneetta joka lähtöä, puskut, traktoria ja kaikkea. Rovaperä eilen paino tosta pikku maaliständi. Oi morjes. Lähtisikö Teemu sulta samanlainen? Aivan varmasti lähti. Pitäisikö tänään vähän kaivaa? Kyllähän se lähtis. Onko valmis showhu? Muutama minuuttia vaille, niin ruopastaa. Morjes. Sitten ruopastaa tosta vaan hanat kaukkoon. Hyvän näköinen kypärä. Tää on joku uusi trendi, Supermoto ja kumpikypärä. Ihan viimeisen päälle. On kyllä hyvin porukkaa. Kiitos showsta, oli aivan mahtava. Mikä hyvä show. Oli kyllä nyt viimeisen päälle. Ai että. Vaatiiko tää jotain semmoista pilkkäysmessua tekniikalta, kun näitä temppuja tehdään? Temppuja vaikka kesäjuomat, niin pysyy vaan. Käsitellään niitä kriittiä ja oikein kanssa se on... Morjes, vitsi mikä show oli. Ai että oli kyllä nätti päivä. Morjes. Nyt on kausiruopasto kunnolla käynti ja tästähän se
homma vaan kiristyy ja Niin kiristyy. aikataulut tiukkenee ja päästään kunnolla ruoputtaa. Oli kyllä nättiä. Kiitos Novatronille, Kiitos Novatroni. että päästiin ruopiin ja Piha näyttää tältä näin. On ruovittu. on ruovittu. Siinä on veetty parit showt ja oli kyllä vimpan päälle veot. Kyllä. Ja porukkaa oli ihan Porukkaa oli kuin Pirun pipoviin. Kiitos sulle, että katsoit tämän videon ja me kyllä palataan nyt, kun Teemukin alkaa pikkuhiljaa pääsee sieltä armeijasyövereistä pois, niin päästään vähän ruovimaan, niin palataan, tykkää, peukuta ja pistä seurantaa, niin nähdään sitten. Nähdään.